Tekstien lisääminen videolle. Valitse title, new title ja haluamasi tyyli tekstillesi. Vaihtoehtoina ovat still, eli paikallaan pysyvä teksti, roll, joka tarkoittaa pystysuunnassa kulkevaa tekstiä, tai crawl, joka kulkee vaakasuoraan. Valitaan still-vaihtoehto ja kirjoitetaan ensimmäiseksi tekstille nimi. Painetaan OK, kun olemme nimenneet titlen. Eteen aukeaa ruutu, johon tehdään hiirellä sopivan kokoinen laatikko. Tämän jälkeen kirjoitetaan haluttu teksti. Tässä ikkunassa voimme määritellä tekstille muun muassa fontin, fontin värin ja koon. Title Styles-kohdassa voimme valita valmiin fontin, jota alamme muokkaamaan, tai sitten aloittaa kaiken alusta. Valitsemme tällä kertaa valmiin fontin ja suurennamme tekstiä. Kun olet tyytyväinen tekstiisi, voit sulkea ikkunan. Tekstisi tuli vasemmalle kohtaan, missä on videosi myös säilössä. Tekstiä voit käyttää vetämällä sen timelineille ja suurentamalla tai pienentämällä tekstin kestoa saat sen sopivan mittaiseksi.